Alright, moro perkele. Täällä tää huuja meitä. Nyt tulee meininki. Ihmeteltiin tosta, nautetaanko yöllä? Kyllä, nähtävästi nautetaan. Täällä kun hei, kato! Mun ansa toimi. Tää toinen sitten tulee. Sinne se kupsahti. Toinen lähti karkuun. Mihinkä se meni? Mennään pieksäs. En mä uskolla. Mä haluan hakkaa tämän sen kaverin paskaksi. Ihanaa, se meni ihan paskaksi. That's what you get. Tuossa käsi. Missä oli? Tuolla maassa oli käsi, mutta mä otin sen. Joo. Ah, tossa. Semmonen alku oli tähän meininki. Ihan hyvä. Tässä lisänoit Standing Fire. No näppäri, kun on niin spedeen on jäbät tossa, etten tajun mitä. Sitten juostaa itse. Niin. Low energy. Eat something or get rest. Or get wrecked. Oh shit. 3 kiveä 2 kutuja tai kotikuta kutuja. Tiedäkö? Siinä on kivestä. Nice. Mä vähän hakkaan tosta sen lisko. Mistähän tää pistää ton sytyttimen pois? Ällästä näköjään. Missä mun kirvessä? Tuollahan se oli taskussa. Missä kaikki mun ötökät täällä? I'm gonna cook some shit right now. Right now. Oh, taka yeah. Taka tau. Tota, lisko. How does this work? Tolle sinne meni lisko. Ei näy lisko. Mullapa se näkyy. Noniin, tulisi nyt se Pac-Man siihen päässyt syömään. Nice. Hei, täällä pyörii pää. Missä helvetissä? Tässä mun edessä. En mä näe. Tai sä oot sit kerännyt sen. Mä oon varmaan kerännyt sen. Hei, täällä on räpitti kuollut. Tässä näin. Ja lähä hävis pois. Meni pois. Juompas limsaa sitten. Joo ihmees. No, hyvä. Tai siis se on eessä. Eessä sitten. Mä pistin niskan liskon nahkaa. Tää on lisää näitä päitä. Kerää kaikki. Mulla on jo täynnä. Myös kulleja hänna. Nyt kun näkis jotain, niin olisi ihan jees. Ihan turha semmonen. Pistää koko metsä täyteen näitä fareja. Uksikivi. Nice. Mikäs se tämä puska? Semmonen puska. Mulla pisti jotain siidejä. Joo, mullakin jotain siitä jo. Niin, tässä pystyy tekemään jotain tommosia peltoja. Peltoja. Kato, hampaitakin löytetään. Mulla on 1 raha. 1 raha on. Mitikään toi tehtiin toi jouskari? Oh wow. Hei, tuon näkyy noita kontteja. Mitäs persintä tosta noin? Wow!
mulla on jouskari. Mikäs se oli? Toinen lonkin. Pitää käydä uimassa, kun on taas verta joka puolella. Mennä kattoon noin kontit tuosta kontit. Joo, käydä kattoon, jos siellä on jotain. Niin se kyllä yleensä on mitään. Ui vitsi, oli massi. Saatana lokki! Paskaks vaan siitä niin! Nää on pulloja pitkin poikin. Joo, niissä pystyy tekemään pommeja. Tätä molotoveja. Hahaha! Lintu alas. No en niitä pysty syömään vaan. Ei niistä saa vaan tota... Noita... Tota... Mitä nää on? Höyhniä. Täällä on flare. Mä joku äijäkin tää. No joo. Varmaan kuollu kumminkin. Jep. Hieno totemin palautus. Tää on keppin pää vedet. Se on ihan mukava. Tää on kutsuva. Tulkaa tänne leikkimään. Täällä on bokse. Elektroniikka. Ei tätä runnat löydy nykyään mitä siistiä. Sä et halua tietää mitä mä kuulin. Mitä mä kuulin? Siitin. Ei löydy rannat enää, ei. Jee, täällä on soutuminen. No, aika huonot kontit oli kyllä. Onko soutuvenessä mitään? No ei oo, ihan tyhjä. Kuivalla maalla ja kaikkea. Pitääkö tää aukaisen näitä laatikoita? Ei, ne on vaan semmosia trollilaatikoita. Mulla on liskot täynnä. Oh shit. No säkö sä oot ne tappanut kaikki tätä matkalta? Joo. Käy joku tiennä, Jussi. Ui vitsi, täällä on tota... Tommosia kasseja. Sä oot siellä. Mikä hito jäpä semmonen. Oho! Missähän tiimistä heittää palloja? Lähti se heittää tosi hyvin ne. Joo. Ne on tutkittu. Hyvin lensi kivi tonne veteen sillä ei edes hidastunut. Tässä olisiko? Tappas se. Oh, jänistä yritin, mutta sain liskon. Sinne lähti. Käydä se hakemaan parempi tommonen jouska. Eiku mikään saatana on kirves jouska. Tää helvetti. Jänis meni tänne kiven sisään. Joo, ne on semmosia ihme runkkareita. Täällä on turtles. Pistin sen paskaks.
sitä ei pysty kerään. Fuck. Tässä pelissä puuttuu tommonen taustahölinä, joku meren kohina, semmoinen kunnollinen ja joku pieni tuulen virvas, olla jees. Niinpä, tämä on tosi ontta. Joo, vaikka tässä niinku vähän kuuluu tuossa merestä, mutta jokin silleen järkevästi. Pitää ottaa siihen vieressä. Joo, ei mitään logiääniä juurikaan, ei mitään. Hei, Bambi. Joo. Mä tuun tätä kautta, meissä sitä kautta. Vyörrytetään se. Uusi, lähti karkuun. Nyt mennään. Paskaks vaan. Ei perkele, lähti karkuun. Yeah. Get wrecked. No niin. Sinne vaan, Bambi taskuun. Mitä vitsiä. What? Hyvin se mahtuu, että eihän siinä pitää. Joo. Otetaan sit toinenkin. Ja tää on lisää pamoja. Lähti karkuun. Rupes pyöriä ympyrää. Motherfucker. Lähti juoksia tonne mereen. No siellä se käy. Onpas tää paljon niitä. Vois tää jouskari, jos osais. Minkä mä teen jo? Nuoliin tarvitaan. Niin. Mun pitää kyllä... Pitäis saa jotain syötävää tässä. Tota, tehdään tommonen fire pit ja... Tota... Totta, keittää niitä eläimiä. Tämmönen basic fire. Ja mitä hittoa, pystyykö tossa kukkaan tavaraa? Kai se pystyy kokeilla. Hei, syty nyt saatana. Mä otan X-ä tossa mahan kohdalla. Joo, mullakin. Ei ookaan. Miks tää syty? No ei sitten. Vittu. Verinen tommonen juttu. Hei, tässä on aika paljon näitä tota... No, nyt se syttyy. Niin, tässä on näitä piirilevyä aika paljon. Hullun kimpun, no sit se, että limaa. Lihaa. Ai mitä? Otit semmosen himmeen lihaköytin sieltä sun taskusta. Joo. Vai säkin näet nyt sen? No sen mä näin. Sen sun lihaköytin. Joo, nyt mä näin tuo. Sun lihas on valmis. Eikö eka? Tää oli mun. Hehe. Jumakauta. Mitkä on nuoli tehti? Piti pistää keppiä. Jotain. Ai! La la la. Metsi on ihan fires. Mitä? Ota tässä, perkele. Mistä tää syö tosta? Noni. Mikä helvetti toi? Ja mikä? Tässä meressä joku toi... Onks toi joku levä? Se on varmaan levä jo. Joo. Se on ihan levällä. Hehe. En pysty kantaa enempää viinaa. En mäkään. Pysty kätä syödä tuo. Ei pysty. Tuli tänne. Hei, mihin sä menit? Mä olen siellä taas. Täällä on se parempi kirves täällä jossain. Ah, onks tää se mesta, missä mä juoksin veden pohjaan? Joo, se puoli taisi olla joo. Tuolla on toi helvetin laivakin. Tuolla on toi potski. Tässä jonka näin myös ekaa kertaa. Saatko kirveen tästä? Joo. Nice. Tuolla on muuten kun jäbä.
Ainakin käsittele sitä. Onko se jäbä? Mikä toi? Käydä kattoo. Eiku se oo? Hei, mikä hitto? Eiku se oo vaan tommonen? Torni. Matkalaukut auki. Tuo on muuten vissiin tuo aurinko laskee kohta. Tuo on vähän kiireekä. Oliko siellä laivas jotain kivaa? Mä oon just menossa sinne päin. Täältä pitäisi löytyä ainakin tommonen kasettiplayeri ja jotain muuta. Joo, täälläkin on kirves, jos tänne pääsis jotenkin. No menen, menihän se. Oh yeah. Höyheni löytyy. Mikähän toi oli? Kasettiplayer. Flare löytyy muutama. Ja kirves. Pitäisikö munkin tulla käymään sen? Joo, jos sä halunnut flareen. No ihan käteviä. Hups. Onks haita näkynyt? Oo, ne tossa vieressä. Jaa. Mitä hittoa? Miks tää ei pistä? Mitähän tää nyt tapahtuu? No, tää on puhtaampi kirvestä. Joo. Me itse teki vähän molotove. Let's get the fuck out of here. What? Buli. Toi yks hae vetää tuo rannalla tyyliin. Täällä. Se hae jees. Tänne jonnekin se meni. Se on tuo Sand Shark. Joo. Joo, lähetäs mennä. Vähän niinku näänä. Tää on perkeleis näistä matkalaukkuja tähän. Niin on. Mä en edes jaksanu hakkaa niitä. Pistin pari paskaksi. Saa kasvustoa tullut näihin mökkeihin. No joo, vähän. Tää on hamppu. Tämmöstä valkoista hamppua. Hei, tässä on kukka. Ei mene rikki. Ah, se on kuori. Jos metsään haluat mennä nyt. Niin takuulla yllätyt. What? Kyllä on jotain ihme ääni. Kuulet sä noita ääni? Joo. Kuulis kun ampias pestää kuvasta. Jaa. Mitä? Onko
Onks tää pesukaru? Meillä juoksumaan päin. Lähetä mene. Aistaa tuon ääni. Nyt se loppuu. Mulla kuuluu vieläkin. Se loppuu kuin seinä. Kaksi jänistä. Hei, tässä on tämmösiä marjoja, mitä pystyy syödä. Hakkasin puskan paskaksi. Eli ei syö enää? Joo, ei. Minkä värisiä voi syö? No, ne on tommosia sinisiä. Tai semmosia niinku, jotain mustikoja. Että no, en tiedä mustikoita, mutta tommosia jotain. Blueberries. Covered in blood. Mistä ne veret aina tulee? Ei täällä ole joku saatana jännis. Tää on heittotähtiä maas. Niin on. Ei oo kyllä kauheesti nyt tapahtunut. No ei oo hirveesti joo. Viimeis kun sitä rikkinäistä kokeiltiin, niin tuoltiin tapettu jo kymmeniä tähän mennessä. Niinpä. Nyt ollaan heitetty tennispalloja. Ja juostu rannalla saatana, kun peivatsissa konsanoja. Tosi, en mä tiedä. Onko tässä muuten se yksi luola vielä? Onhan tässä luola. Toivottavasti on tämmönen turha luola. Turha luola? Joo, siellä ei oo mitään. Ellei ne oo päivittynyt siihen jotain. Pistetäs vähän näitä liekkejä tulee. Notskien liekit kans. Oh, täällä on kuin miljoona elukkaa. Oi, saak! No no! Mikä siinä on, noin jotkut palaa paljon paremmin? No paremmasta puusta. Hyvää puuta. Joo. Ei tää sammuta notskitahto. No. Kyllä siinä mun mielestä on liekit. On siinä liekit. Joku ei oo. Mitä hittaa? Nyt siinä on liekit. Se äsken ei ollut sammuen perään. Oh yeah. Mitä me teetäs? Pitäisikö jättää tää episode taas tähän näin? Kattoo ensi kerran mitä tehdään. Tää vittu jatkaa ilmassa. Joo, mä oon tämmönen haudini. Teit jotain käsimerkkejä siellä. Joo. Pistä seivaten tuosta sitten. Joo. On seevattu. Ehkä. Joo. Alright. Jätetään tätä tähän ja jatketaan ensi kerran lisää tästä näin. Katsotaan mitä tapahtuu. Tulee varmaan yö. Näin ja näin. Alright. Ensi kertaan. Mörmörö.